No morjesta, morjesta, morjesta! Tervetuloa jälleen kerran tämmöiseen 4K-katsaukseen! Tänään, kuten kuvasta näkyy, on meillä käsittelyssä Ghostbusters 2, mutta myös double featurena Ghostbusters 1kin. Eli mulla on tässä 4K-levyt, 4K-levyt näistä kummastakin julkaisusta ja minä olen katsonut ne. Ja toivottavasti te olette nyt katsonut hikiset leffanörtit, jos te haluatte siis niin kuin paremman kuvan siitä, mitä mä oon näistä leffoista mieltä, koska meillähän on nyt tullut hikiset leffanörteissä sekä Ghostbusters 1 ja Ghostbusters 2 jaksot, niin sieltähän pystyy katsomaan sitten paremmin, että mitä meikäläinen on näistä mieltä. Mutta niille, jotka eivät niitä ole katsoneet ja ovat liian kiireisiä katsomaan tunnin jaksot, vai mitä ne on 50 minuuttia tai jotain semmoista, niin sanotaanpa nyt nopeasti muutama sana. Ghostbusters 1 on tietysti niinku tämmönen kasariklassikko. Se on hauska komedia-elokuva, missä on yliluonnollisia elementtejä. Siinä näyttelee Bill Murray, Harold Ramis, Dan Aykroyd ja Ernie Hudson. Sen on ohjannut Ivan Reitman ja se on tullut ulos vuonna 1984. Niin kuin mä hikisissä leffanörteissä sanoin, että tää on kyllä ehdottomasti tämmönen kasariklassikko kyllä. Klassinen komedia-elokuva tältä kultaiselta vuosikymmeneltä. Ja oikeastaan semmoista kuuminta kasereja. Aina niin kuin siis sellainen musiikkeja myöten ja tässä on aivan sika hyvät musiikit ja hyvät tehosteet, ei ehkä niin kuin sen vuoden parhaimpia, ja, mutta niin kuin se mikä tekee mun mielestä Ghostbustersista erittäin hyvän elokuvan on siis tää näiden hahmojen kemia, niin kuin me käytiin läpi tuossa hikisissä leffanörteissä. Nää kolme miestä ja plus Ernie Hudson, se on vähän pienemmässä roolissa. En syrji häntä ihonvärinsä takia, vaan ihan oikeasti. Hän tulee vasta myöhemmin ja se on vähän semmoinen everyman. Mutta siis nämä kolme miestä, jotka on nämä alkuperäiset haamutiedemiehet, niin Bill Murray ja Harold Ramis ja Dan Aykroyd, niin he tekevät loistavaa työtä kyllä alusta loppuun. Ja siis se on niinku se, mikä tekee tämän leffa. Ja tietysti Ivan Reitmanin loistava ohjaus ja tietysti unohtamatta Sigourney Weaveria ja Rick Moranista, jotka tekevät vahvat sivuroolit tässä filmissä. Kyllä, kaikki ovat nähneet Ghostbustersia, sillä on iso vaikutus ollut 80-luvun populaarikulttuuriin tosiaan. Ja siitä ei varmaan niinku ehkä tässä yhteydessä kannata sitten enempää puhua. Kattokaa tosiaan se hikiset leffanörtit, siinä on meillä. Japen leffavlogin kanssa on sitten todella tiukat keskustelut, ja varsinkin tästä suihinottokohtauksesta, missä haamut imee munaa, niin siitähän me puhutaan todella paljon, kyllä. Ghostbusters! Se ei ole mun kuitenkaan ehkä niinku semmonen kaikkien aikojen suosikki superhyperfilmi. Siis se on tosi hyvä filmi mun mielestä, mä oon nähnyt sen monta kertaa, mä jaksan aina katsoa sen uudelleen ja uudelleen. Mutta siitä huolimatta mä ehkä annan tälle filmille kuitenkin vaan 4 tähteä, vaikka en mä oikein tiedä miksi. Kyllä mä voisin ehkä enemmänkin antaa kyllä, mutta niin kun, en mä ikinä pitänyt sitä sillain ehkä niin kun, semmoittana mestariteoksena, kuten esimerkiksi ehkä Jape Leffalvokista tai muut hikiset leffanörtit ehkä piti, mutta niin kun, mun mielestä se on ainoa hyvä filmi, 4 tähteä. Ja that's it, mutta puhutaanpas nyt sitten tästä 4K-julkaisusta. Ensinnäkin meillä on tässä tämmöisessä tympeässä amaräykkotelossa, mikä on tämmöistä hepposaa muovia. Mä pystyisin jumalauta yhdellä käsellä murskaan tämän koko paskan saatana ihan ruttuun kyllä, mutta en mä sitä nyt tee. Meillä on, on luonnollisesti Blu-ray-levy täällä ja sitten meillä on 4K-levy täällä. 4K-levyllä tyypilliseen budjettitapaan ei ole mitään ekstraa. Siinä on vaan kohtausvalikko ja siinä on vain itse elokuva. Että jos kommenttiraitaa haluaa kuulla tai jotain muuta ekstraa, niin sitten pitää suunnata tähän Blu-ray-levylle. Joo, se on mun mielestä vähän kyllä niin kuin bummer, että siis jos haluaa kuunnella kommenttiraitaa tai jotain muuta, niin ei voi sitä tehdä tätä niin kuin 4K-levyä katselleessa. No okei, no yleensä kun mä kuuntelen kommenttiraitoja, niin mä en välttämättä katso niitä, siis katsomalla katso, joten se on periaatteessa ihan sama, mutta kuitenkin se on vähän semmoinen, että no siis mä ymmärrän sen, että kun nää tekee näitä levyjä, niin en mä usko sitä, etteikö näillä niin kuin UHD-levyillä olisi tilaa ekstroille. Ne vaan ei ehkä halua tuplasti tehdä samaa duunia, koska mulla on se aikaisempi julkaisu tossa ja se on ihan täsmälleen sama sisällöltään kyllä kuin tämä Blu-ray. Ja se mikä mua perkeleesti vitutti, siis kun mä en saanut selvää noista niin kuin vitun disk
shopeista ja näistä, että onko julkaistu se viiden diskin steelbook, onko se julkaistu Skandinaaviassa, koska ei ikinä voi olla varma, mitä on täällä julkaistu. Niin mä tilasin nämä nyt sillain erikseen standalone kappaleina, mutta huom, jos te haluatte Ghostbustersia 4K:na, niin tilakkaa sitten se steelbook editio, koska siinä on vielä viides disk mukana, viides Blu-ray, missä on uusia ekstroja. Siinä on jotain tämmöisiä uusia poistettuja kohtauksia, mitä nyt on just löydetty, ja muutamia uusia muita featureita, joku fan-kommentaari ja semmoista. No tavallaan ei ehkä ole mitään älyttömän kiinnostavaa siinä ollut kyllä, mutta olisin mä nyt mielellään voinut sen ottaa, mutta kun olin jo tilannut nää, ja sitten joku sanoi, että Ville, kyllä se on julkaistu, mä olin sitten, vittu, sattunut! Ei, jos teillä on se kauppa siinä, niin pistäkää siihen niin kuin selvästi siihen yhteyteen, että hei, kiinnostaako sua nää? Tässä olisi tämmönenkin versio. Joo, Ville. Se olisi ollut vielä ihan sama hintainen siihen aikaan, kun mä nää tilasin. No, okei. Okay. Kenties mä pystyn niin kuin kuitenkin jatkamaan elämääni silti tämän tragedian jälkeen ja menemään eteenpäin ja vaikka jatkamaan tätä arvostelua, koska nyt päästään ehkä siihen oleellisimpaan kohtaan, mitä te varmaan tulitte tänne kuuntelemaan tähän arvosteluun, että miltä tämä filmi näyttää. No mä voin kertoa teille, että tämä filmi näyttää helkkarirakeiselta. Kyllä, yes sirree. Eli sinä, joka olet tottunut digitaalisesti kuvattuihin uusiin elokuviin, niin tuota Ghostbusters voi olla sulle traumaattinen kokemus. Siis se ei ole 4K-formaatin vika, se ei ole HDR-käsittelyn vika, HDR tarkoittaa sitä, että siinä vahvistetaan näitä kontrasteja, joka se osaltaan saattaa pahentaa tämmöistä rakeisuutta. Siis niin kun siinä vahvistetaan niin kun valkoisia ja mustia ja kaikkea värejä siltä väliltä. Se saattaa pahentaa sitä rakeisuutta, mutta siis se mitä siis se mistä se johtuu on niin kuin ylipäänsä, että siltä tämä filmi on näyttänyt niin kuin silloin, kun se on ollut elokuvissa. Se on ollut rakeinen filmi, se on aina ollut rakeinen filmi. Mä en tiedä, se on ehkä niin kuin kuvaus DP:n valinta, se on ehkä filmiyhtiön valitseva filmstokin. Se ehkä johtuu niin kuin siitä filmstokista, mikä on valittu tähän, niin kuin millä se on kuvattu. Se ehkä johtuu justiin näistä valinnoista, miten se on valaistu ja näin. Mutta niin kuin, siis pointti on se, että tämä on hyvin uskollinen varmasti sille, miltä se on alun perin nähnyt. Mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvissa. Ei, kunhan mä nähnyt. Se oli tuo elokuva-arkiston näytöksessä. Kyllähän me käytiin katsomassa. Joo, kyllä. Juu, ja oli kyllä rakeinen filmi. Ei siinä mitään, mutta niinku, hei, mä tykkään filmirakeista. Siis mä pystyn elämään sen kanssa, mä pystyn sietämään sitä, koska niin kun, mä oon tosi iloinen siitä, että ne ei ole käyttänyt mitään DNRää siinä. Siis en tiedä, vaikka olisikin käyttänyt, mutta ei ainakaan siihen tahtiin, mitä esimerkiksi Star Warsissa on käytetty. Eli DNR tarkoittaa siis Digital Noise Reduction, eli tarkoittaa sitä, että ne digitaalisesti käsittelee sitä kuvaa siten, että se poistaa sitä rakeisuutta, mikä on luontaisesti siinä kuvassa. Mutta se ei ole mun mielestä kauhean terveellinen ratkaisu, koska se saattaa muuttaa niin kuin sen kuvan alkuperäistä dynamiikkaa ratkaisevastikin, että niin kuin saattaa tuottaa niin kuin outoja värejä poskipäihin ja outoja niin kuin välkyntää pintoihin ja siis kaikkea tämmöistä. Niin kuin pahin ehkä esimerkki tästä on tämä klassinen Predator, oliko se 20, Hunter Edition, se mikä 20th Century Fox sai ihan sikana paskaa siitä, että kun niin kuin naamat näytti ihan tämmöiltä vahanukeilta sitten siinä Carl Weathersin ja Schwarzeneggerin hikiset naamat, kun oli käsitelty sitten tällä DNR-käsittelyllä sitten, mutta tässä ei ole käsitelty DNR, tässä on hyvä mun mielestä, erittäin hyvä kuitenkin tämä HDR-käsittely, ja todellakin tämä on varmasti hands down näyttää parhaimmalta tässä uudella 4K-formaatilla kuin aikaisemmalla formaatilla. Se on ihan tyhmää mun sanoa tätä. Olisi aika outoa, että tulee uusi kallis tämmönen uusi kotivideoformaatti ja sitten joku sanoo, että no, tää kyllä näyttää huonommalta tässä uudessa formaatissa, mutta minä en semmoista väitä. Tää näyttää erittäin hyvältä. Kuva on todella tarkka ja todella
hyvät kontrastit. Siinä on, että valkoinen on valkoista ja musta on musta. Ja siellä varmasti nekin, jotka on nähnyt Ghostbustersin useita kertoja, tulevat varmaan löytämään tästä kyllä uusia yksityiskohtia tästä elokuvasta, joka on klassikko. Tietysti ehkä nämä efektit, niin kuin mä siinä hikisessä leffanörtissä puhuttiin tästäkin, että efektit on ehkä vähän, ei ehkä kestänyt niin hyvin aikaa, mutta niin kuin, ne tulee hyvin, nämä efektien puutoksetkin tulee esiin sitten tässä entistä tarkemmassa kuvassa. No onko tämä sitten niin kuin semmoinen aiheellinen päivitys, jos sulla oli jo aikaisemmin se Blu-ray-levy? No siis riippuu jälleen kerran siitä, minkälainen sun kotiteatterilaitteisto on. Siis onko sulla hyvä tasokas tämmöinen 4K-televisio ja onko sulla 4K-soitin? Siis jos ei sulla näitä ole, etkä ole ajatellut lähiaikoina hankkia, niin silloin ei tässä ei ole mitään järkeä hankkia tätä versioa, koska ekstrat on samat ja filmi on sama ja näin. Ellet sitten hommaa tätä 1-2 Ghostbusters Limited Steelbookia, jota saa näköjään 33,20 hintaan CD-onista, niin siinä on se uusi ekstralevy sitten, missä on 30th Anniversary Fan Commentary, 6 Rare Newly Unearthed Deleted Scenes, including the long requested Fort Detmering Scenes, 1984 Shoevest Exhibition Reel featuring Bill Murray and Dan Aykroyd pitching an early reel of footage to theatrical exhibitors, full Ghostbusters TV commercial plus outtakes. Semmoisia siinä on, mutta niinku, semmoista mulla nyt ei oo, joten mä siis sanoisin, että siis mulla tää oli kyllä oikein mieleenpainuva elokuvan katselu, koska pidin todella paljon filmistä. Ai niin, äänestä piti. Niin siis, juu. Ja äänestä vielä sen verran, että tässä on uutuutena verrattuna tietysti tähän Blu-ray-versioon on sitten tämä Dolby Atmos -ääniraita. Ja kyllähän tämä Ghostbusters on omiaan tämmöiseen äänikikkailuun. Siellä haamot menee ympäri korvia ja sitten tavaraa räjähtelee. Tässä tietysti niin kuin voidaan olla sitä montaa mieltä, että niin kuin kuuluuko tämmöinen äänimiksaus sitten näitä vanhoja elokuvia muuttaa niitä, mutta siis jos kuvaan ei saa kajota, siis korjata näitä tämmöisiä rakeita, niin pitäisikö ääneen kajota sitten? Mä en ole siinä mielessä kauhean perfektionisti. Mä tykkään siitä, että kotiteatteri rätisee ja paukkuu ja suhisee ja sihisee ympäriinsä kyllä. Mä en ole ikinä ollut semmoinen perfektionisti. Mutta jos en väärin ymmärtänyt, niin siis tuossa Blu-ray-versiossa on ilmeisesti tämä alkuperäinen stereoääni, mutta tästä mä en ole ihan varma kyllä. Mutta niin kuin kiva ekstra mun mielestä olisi, jos myös 4K-filmissä voisi olla tämä ihan alkuperäinen ääniraita, oli se sitten mono tai jotain, mutta niin kuin, kuten sanottu, niin meikäläinen ei ole perfektionisti siinä mielessä. Atmos-ääntä mä en edelleenkään pysty mun laitteella testaamaan, mutta siinä oli toi Dolby 7, True HD 7.1 ja siihen mun arvostelu perustuu ja oikein hyvältä kuulosti ja siis niin kuin musiikki kuulostaa just siltä, kun se olisit niin kuin, no en mä nyt ehkä, vähän ehkä liioittelu, jos sanota, kun olisit keikalla, koska se ei olisi edes toivottavaa, mutta musiikki kuuluu hyvin, dialogi kuuluu hyvin ja siinä on paljon monikanava ääntä, mutta ei mun mielestä sillain niin kuin päälle käyvästi ole, että siis hyvä paketti, oikein hyvä paketti, kun halvalla löytää, niin kannattaa se kyllä hommata ja ehkä jos mä nyt en omistaisi tätä, niin mä hommaisin sen Steelbookin, jossa on sen 5 diskiä. Kyllä, minä annan Ghostbustersille 4 tähteä. No, mä en ehkä tykkää antaa kuvanlaadulle erikseen tähditystä, koska niin kun se riippuu niin paljon, minkälainen se sun lähdemateriaali on. Ja tässä kohtaa niin kun lähdemateriaali on se, mitä on. Se on rakeista ja semmoista sen aikansa tuote, joten niin kun, ehkä siinä mielessä se on 4 tähden arvoinen kuva kuitenkin, että siis mä arvostan sitä, että he eivät ole lähteet sitä niin kun epäluonnollisesti korjailemaan. Se on hyvä. Ghostbusters oli siinä, ja hei, käsitellään tähän bonukseksi vielä Ghostbusters 2, eli nopeasti sanat itse elokuvasta, eli ei vitussakaan ole läheskään niin hyvä. Tässä on paljon asioita, mikä ärsyttää mua. Voitte katsoa yksityiskohdat siitä hikiset leffanörtist jaksosta.
Ensinnäkin tässä on sitä vauvaa ihan liikaa. Sitten tässä on se ärsyttävä paskahousu Ally McBealista. Mä en muista Peter McNichol vai mikä sen nimi on. Ja se vitun noita kohtaus, missä lentää luudalla. Se on ihan satana ärsyttävä. Vikke on paljon paskempi pahis kuin tää Gozer, Gozul, mikä nyt ikinä on. Ei ole nimet tärkeitä, eikä vuosiluvut. No, mutta niin kuin, kaikki on tässä järjestelmästi huonompaa. Ja tää limavirta siellä New Yorkin alla. Ja sitten, tää mun suosikki inhokkikohtaus. Tää kävelevä vapauden patsas. Siis edes Ghostbusters-universumissa tässä ei ole niin kuin mitään logiikkaa tai järkeä. Ne on vaan tehnyt sen takia, että hei, me tarvitaan vähän niin kuin tämmönen, tiedätkö, niin kuin marsipaanimies vastaava kohtaus. Mitä jos vittu vapauden patsas lähtisi kävelemään, niin kuin se haamuliman niin kuin avittamana, ja sitten niillä on se joystickki, millä ne ohjaa. Hei, toi ei ole realistista. Nintendo joystickilla ei pysty ohjaamaan vapauden patsasta, joka saa kävelyvoimansa haamulimasta. Siis ne rakenteet ei ole suunniteltu kävelemistä varten, se murtuisi. Tämä ei ole realistinen. Tämä Haamujengi 2-elokuva ei ole realistinen elokuva. No, joo, tietysti. Mä nyt vähän hassuttelen tässä, mutta niin kun, toivottavasti ymmärrätte sen pointin, että siis joku roti pitää kuitenkin olla niin kun, tämmöisessä fantastisessakin elokuvassa, imho, niin. Mutta Ghostbusters 2, itse tämä Blu-ray, niin ei se mun mielestä ihan niin rakeinen ollut, mutta mä en ole ihan varma, onko tässä sama DP vai joku eri tyyppi, sama ohjaajahan tää kuitenkin on. Ja samat näyttelijät tässä on, ja myös Sigourney Weaver on mukana, ja myös Rick Moranis on mukana, joten ehkä se sama DP-kin, eli siis Director of Photography on. Mutta siis kyllä, Ghostbusters 2 on myös rakeinen elokuva. Ja siis niin kuin, periaatteessa niin kuin teknisesti mä sanon samat asiat oikeastaan tästä kuin tuosta ykkösestä. No, kenties ehkä ei ihan niin rakeinen presentaatio kuin tuosta ykkösessä, mutta niin kuin kuitenkin jälleen kerran varmasti näyttää paljon paremmalta kuin aikaisempi kotivideoformaatti, ja kernaasti varmasti on niin parempi kuin tämä Ghostbusters 2 VHS, mikä mulla on. Mulla muuten, by the way, ei ole Ghostbusters 1 elokuvaa VHS. Herra jästä, se niin kuin Ghostbusters 2 näyttää pirun hyvältä Ultra HD Blu-rayden, ja siis käsittely myös äänen puolesta on saman Dolby Atmos, ja ekstroissa tässä on, siis se, mikä mun unohtui tästä Ghostbusters sanoa, että siis täällä siis tosiaan on, hei, mitä vittu, täällä on joku tämmönen läpyskä. Niin täällä on tosiaan kans tää Blu-ray, ja Blu-rayllä on siis nämä vanhat ekstrat, eli siis samat ekstrat, mitä oli aikaisemmassa Blu-ray-julkaisussa. Mulla ei ollut aikaisemmin tätä Ghostbusters 2 Blu-rayna, joten tää oli mulle ihan hyvä hankinta, tää 4K-levy siinä mielessä, että sitä ei ollut. Siis mähän hommasin nää sitä varten, että kun tiesin, että hikisissä leffanörtissä plus Japen leffalogi vierailun yhteydessä tullaan puhumaan näistä, niin tilasin sitten nämä Ghostbusters 1 ja 2 4K-levyt, joo. Oikein hyvä paketti, mutta elokuva ei nyt missään nimessä ole kyllä niin kuin, oikeastaan niin kuin siis mun piti sanoa, että mä en nyt vihaa sitä elokuvaa, mutta kyllä mä oikeastaan vihaan sitä elokuvaa. Mä yritän sitä, aina kun mä katon sen, mä haluan tykätä siitä, mutta niin kuin, anteeksi, mä en voi tykätä siitä, koska niin kuin, vittu, se on perseestä saatan. Who you gonna call? He-Man, todellakin. Mieluummin He-Manille soitan kyllä, kun, no okei, no, jos mun pitäisi valita, niin kun mä katon niin kun, sanotaan 5 kertaa putkeen, Masters of the Universe-elokuvan, siis Cannonin tuottaman sen Dolph Lundgren-elokuvan, joka on tehty about samoihin aikaan, ehkä onko se vuosi pari aikaisemmin, niin jos mun pitää valita se, että niin kun, kumpaa mä katselen 5 kertaa putkeen, niin kyllä mä katon mieluummin Ghostbusters 2. Kyllä, on se parempi kuitenkin kuin Masters of the Universe, joten ehkä mä sittenkin soitan sitten tänne Ghostbustersille, perkele, goddammit. Joo, semmonen Ghostbusters 4K spetsiaali oli tässä. Toivottavasti nautitte siitä, ja toivottavasti myös menette katsomaan nämä hikiset leffanörtit, missä me puhutaan paljon yksityiskohtaisemmin näistä itse elokuvista. Ja toivottavasti tilaat tämän kanavan, jos et vielä ole tilannut, siis jos tykkäsit siitä.
tästä videosta, ja mulla on muitakin paljon hyviä videoita, se on Tappajahaita ja Star Warsia, mitä mä oon näitä 4K-hommia käynyt läpi, vaikka yleensä mä puhun VHSista, tai ainakin aikaisemmin, mutta siis kyllä nämä 4K-hommat, niin ne kyllä kans myös kiinnostaa mua oikein paljon. Jos sulla on jotain semmosia ehdotuksia, mitä haluaisit, että mä näistä 4K-hommista tai mistä tahansa muusta haluaisit kuulla mun juttelevan, niin pistähän ihmeessä kommenttikenttään vähän tuota vinkkiä sitten ja paina sitä tykkää nappia siitä, niin saadaan tätä. Saan vähän tuota noin niin hyvää kanavalle ja kanavaa kasvuun. Arvostan sitä todella paljon, kyllä. Ja siis jos haluat liittyä tukijäseneksi, niin siinä on toi liity-nappi tässä ruudun alhaalla, niin painappa sitä, niin siellä on kaiken näköisiä jäsenetuuksia, joita saa pientä korvausta vastaan. Niin tutustupahan niihin kanssa. Tämä tällä kertaa. Mä palaan ehkä seuraavassa 4K-spesiaalissa, palaan Jurassic Park 4K-elokuvien parissa. Sen verran mä oon suunnitellut tätä, uskokaa tai älkää, tätä ohjelmasikermää eteenpäin. Ehkä palataan sitten muutaman viikon sisään niiden parissa, että nähdäänhän kanavalla ja pitäkää itsestänne ja toisistanne oikein hyvää huolta. Moro! You gonna go. Peace out.